No niin, oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille. Nyt olisi tarjolla perinteiseen tapaan tämä Heksan yhteenveto tästä päättyneestä F1-kaudesta, mikä tuossa viikko sitten sunnuntaina päättyi. Tämähän oli poikkeuksellinen kausi. Kaudella piti ajaa 22 osakilpailua, mutta kaudella ajettiin vain 17 osakilpailua vallitsevasta tilanteesta johtuen. Joten ei muuta kuin lähdetäänpäs kattoon nyt sitten, että mitä tää kausi 2020 piti sisällä. Eli ensinnäkin toi kausi 2020, niin näitä peruutettuja, tai tossa, niin ensinnäkin tällainen oli se kalenteri lopulta, missä sitten kisoja ajettiin. Eli siellä ajettiin näitä niin sanottuja tuplakisoja Itävallan, Österreichringillä ja niin poispäin, niin tosta näkyy toi kalenteri. Mut sitten jos mennään, niin näin paljon peruttiin sitten kisoja. Eli Australia, Vietnami, Kiina, Hollanti, Monaco, Azerbaidžan, Kanada, Ranska, Singapore, Japani, Yhdysvallat, Meksiko ja Brasilia. Kaikki nämä pyyhittiin kalenterista pois. Mutta mielenkiintoinen kausihan tämä kaiken kaikkiaan siis oli. Ja Itävallan Grand Prixlla aloitettiin tämä kausi. Ja siellähän Valtteri Bottas oli paadolla, Lando Norris veti nopeamman kierroksen ja Bottas voitti ton osakilpailun sitten näytöstyyliin. Eli veti todella hienon, eli todella upea aloituskaudelle ja tuntui siltä, että Bottas taas kerran sai sen unelman alun kauteen. Ja Kimi Räikkönen sitten tuossa kisassa keskeytti, kun hänetä irtos rengas tuossa, tai renkaan mutteri irtos tuossa kisan aikana. Sitten Steiermarkin Grand Prix ajettiin myöskin tuolla samaisella Itävallan Österreichringin tai Red Bull Ringin radalla, niin siellä sitten Lewis Hamilton otti voiton ja Bottas oli kakkonen. Sitten oli tämä Unkarin kisa, niin Unkarissa sitten Hamilton otti kauden toisen voittonsa. Eli Unkarissa Hamilton, Verstappen, Bottas, eli Verstappen kiilasi siihen väliin sitten niin kuin kakkoseksi. Ja tämä oli niin kuin ensimmäinen semmoinen notkahdus vähän Bottakselle, että ei ihan pärjännyt niin hyvin kuin olisi voinut kuvitella. Sitten ajettiin Isossa Britanniassa Silverstoneissa ja ajettiin täälläkin aika tämmönen mielenkiintoinen kisa. Nimittäin tässä kisassa ensinnäkin niin Kimi Räikkönen oli 17, mutta tässä kisassa ensinnäkin niin Valtteri Bottakselta muistaakseni kaksi kierrosta ennen maalia hajoaa rengas. Hän joutuu käymään varikolla hakemaan renkaan ja putosi sitten pisteeltä pois. Ja sitten saman kohtalon kokee Lewis Hamilton. Viimeisellä kierroksella Hamiltonilta puhkee rengas. Mutta kuinka ollakaan, Hamiltonin uskomattomalla tuurilla, niin Hamilton tulee maaliin rikkinäisellä renkaalla ja voittaa ton kilpailun sitten ennen Max Verstappenia. Ja Charles Leclerc oli Ferrarilla kolmantena. Mennään tuohon Ferrarin kauteen kohta tarkemmin, minkälainen se sitten oli. Mutta tää oli ensimmäinen tämmönen tapahtumarikas kisa. Sitten ajettiin tämmönen 70-vuotis juhlakilpailu Isossa Britanniassa, niin täällä samat sävelet. Aikaa jossa Bottas paadulla. Mut sitten kilpailussa niin Max Verstappen ottaa voiton, Hamilton on kakkonen ja Bottas sitten kolmonen.
Ja tämä oli kanssa semmoinen, niin kun, että voimasuhteet pikkasen muuttu tämän kisan aikana. Sitten käytiin Espanjassa. Ja Espanjassa taas kerran Mersut eturivissä, Hamilton Bottas. Ja sitten taas Hamilton, Verstappen, Bottas oli kärkikolmikko, eli taas Verstappen kiitas tuohon Mersukuskien väliin. Sitten mentiin Belgian Spaahan. Niin Belgiassa taas kerran Mersut eturivissä. Ja sieltä sitten kaksoisvoitto Mersulta järjestyksessä Hamilton, Bottas ja Verstappen taas sitten kolmantena siellä kilpailussa ja niin poispäin. Sitten oli vuorossa se vauhdin temppeli eli Italian Monza. Ja Monzan kisahan olikin sitten oikein kunnolla. Monzan kisahan olikin sitten oikein tapahtumarikas. Eli Monzaa voidaan nyt tässä vähän käydä läpi. Eli tämä Monzan kisa oli yksi kauden eriskummallisimmista. Eli kierroksella 18 Kevin Magnussenin auton voimayksikkö hajoaa ja hän joutuu pysäköimään autonsa siihen varikkosuoran sisäänkäynnin alkupäähän. No tästä seurasi sit se, että turva-auto tuli radalle ja varikko lyötiin kiinni, mutta siitä huolimatta niin Hamilton ja Antonio Giovinazzi ajoivat varikolle renkaan vaihtoa. No tästähän seurasi sitten tietysti se, että molemmat sai tästä 10 sekunnin stop and go -rangaistuksen. Ja Pierre Gasly, joka oli tehnyt tämän varikkopysähdyksensä ennen turva-autoa, niin nousi turva-auto ja varikon sulkemisen ansiosta kolmanneksi ohi McLaren kuljettajien. Ja sitten kierroksella 24 Charles Leclerc menettää Ferrarinsa hallinnan parabolika mutkassa, törmää rajusti rengasvalliin. Turva-auto tulee uudestaan radalle, mutta sitten tulee lopulta punaiset liput. Eli kisa lyötiin kesken, koska Leclercin ulosajo tuhosi sen rengasvallin pahoja, se oli korjattava. Ja sitten kilpailua jatkettiin uusinta lähdöllä lähtöruudukosta. Ja Hamilton, Stroll, Gasly oli silloin kolmen kärki ja Strollin lähtö epäonnistuu. Ja Gasly, Räikkönen, Giovinazzi ja Carlos Sainz pääsee sitten hänen ohitseen ja Gasly nousi kilpailun johtoon. Hamiltonin mentyä kärsimään ton rangaistuksensa ja Hamilton putosi siinä kohtaa viimeiseksi. Ja käsittämättömien vaiheiden jälkeen niin Pierre Gasly voittaa ton kisan, Sainz on kakkonen ja Lance Stroll oli kolmas. Eli tässä oli ensimmäinen semmoinen kilpailu, missä niin kun kolmen kärki on ihan eri kuin mihin oltiin siis totuttu. Ja kilpailu oli ensimmäinen sitten vuoden 2012 Unkarin GP, jolla parkintokorokkeella ei ollut ketään kuljettaja Red Bullilta, Mersulta tai Ferrarilta. Ja ensimmäinen sitten 2013 Australian GP, jolla voittaja oli muu kuin edellä mainittujen tallien kuljettaja. Siis tämä oli ihan käsittämättömän dramaattinen kilpailu tässä tämä Italian Monzan osakilpailu. Sitten Monzasta mentiin ihan uudelle radalle. Nimittäin Italian Mugello. Ferrarin käyttämä testirata. Ja tuolla näkyy toi Mugellon rataprofiili. Tuommoinen aika nopea rata. Ensimmäistä kertaa ajettiin siis tällä radalla. Ja juuri kun oltiin toivottu siis tuosta Monzan huikeasta kisasta, niin lisää seurasi sitten Mugellossa. Eli heti ensimmäisellä kierroksella tapahtuu. Bottas saa hyvän lähdön ja ohitti sitten padota lähteneen Lewis Hamiltonin. Ja Max Verstappen saa myös hyvän lähdön, mutta hänen autostaan katoo sitten lähtökiihdytyksessä tehot ja putoaa kauas kärjestä. Ja Pierre Gasly törmäsi Kimi Räikköseen ja sen seurauksena Räikkönen törmäsi Verstappeniin. Ja Kolari joutui myös Roman Grosjean ja sitten Kolarin seurauksena Gasly ja Verstappen keskeytti.
Räikkönen ja Grosjean pääsi jatkamaan kilpailua pahavaurioitineella autolla ja Carlos Sainz pyörähti myöskin siellä Lance Strollin ja tai pyörähti siellä sitten, kun yritti välttää osumaan Lance Strolliin ja Vettel menettää autonsa etusiiven. Ja turva-auto tuli radalle ja Bottas, Hamilton, Leclerc oli tuollan kärkikolmikko. Sitten turva-auto poistuu radalta kierroksella 6, mutta heti uusinta lähdössä tapahtuu. Eli Antonio Giovinazzi reagoi aggressiivisesti uusintalähtöön, ajoi lähtösuoralla rajusti Magnussenin perään, ja tästä seurasi sitten valtava kolarisuma. Giovinazzi ja Magnussen keskeyttää saman tien, ja kolarin uhriksi joutuu sitten myös Sainz ja Nicolas Latifi, ja turva-auto tuli radalle, mutta kierrosta myöhemmin lyödään punaiset liput, ja kilpailu keskeytettiin vähäksi aikaa, koska sieltä jouduttiin niitä auton romoja korjaamaan pois. Ja seisovalla lähdöllä sitten jatkettiin kisaa. Hamilton sai kärkipaikan takaisin Bottakselta, Leclerc jo kolmantena. Mutta sitten Strolli ja Ricardo ja Albon tulee sieltä Leclercin ohi. Ja myöskin Verstappen ohittaa Leclercin. Sitten mennään pitkään ilman minkäänlaista draamaa. Mutta kierroksella 43 Stroll kärsii. Kärsii rengasrikon ja ajautuu rajusti rengasvalliin. Kolmannen kerran turva-auto radalle, mutta sitten toiset punaiset liput tässä kilpailussa esille. Ja sitten taas tuli seisova lähtö. Bottas ei onnistunut tällä kertaa lähdössä ja Ricardo painaa hänen ohitteen. Ja Hamilton ja Bottas ei enää kyennyt haastamaan ja Räikkönen nousi 8, mutta sai 5 sekunnin aikarangaistuksen ylittäessään sitten tuon varikkorajan viivan turva-auton takana, ja Albon onnistui sitten ohittaa Ricardo ja nousemaan kolmanneksi, ja se oli uran ensimmäinen palkintosija sitten Ricardolle, ja Räikkönen ylitti maaliviivan 8, mutta aikarangaistuksen takia putosi Leclercin taakse 9, mutta kuitenkin kauden ensimmäiset M-pisteet Räikköselle. Vettel oli 10, ja George Russell ja Grosjean jäivät sitten ulkopuolelle kisaan. Et tässä oli niin kuin kaksi kisaa, missä niin kuin sattui ja tapahtui kaikenlaista, ja uskomattoman niin kuin vaiherikas kisa. Ja ton kisan jälkeen niin Hamiltonilla oli 190 pistettä ja Bottaksella 135 pistettä. Et siinä alkoi jo siinä vaiheessa olla ratkaisevan tuntusta makua tuossa mestaruustaistossa. No sitten mentiin Moskovaan, Sotsiin. Ja täällä Sotsissa niin Hamilton ajoi paalupaikalle ennen Verstappenia ja Bottasta, mutta sitten kisassa niin Valtteri Bottas onnistui sitten kisan voittamaan ja ajoi vielä nopeamman kierroksen ja teki ihan kovan suorituksen kyllä siinä kohtaa. Et nyt oli vähän maltillisempi kisa tämä Venäjän kisa. Sitten ajettiin Eiffelin Grand Prix Saksan Nürburgringillä. Ja Nürburgringilla ajettiin ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2013 ja niin poispäin. Ja tässä kilpailussa niin toisesta ruudusta lähtenyt Hamilton sai paremman lähdön kuin paadolta lähtenyt Bottas. Hamilton yrittää ensimmäisessä mutkassa ajattaa Bottaksen ulos päästäkseen kärkeen, mutta Bottas onnistui pitämään ton ykkössijan. Muuten se on ihan siisti lähtö ja sitten Bottas ajoi kilpailun kärjessä pitkään, kunnes kierroksen 12 alussa hän tekee virheen, lukitsi renkaansa ensimmäisen mutkan jarruttaessa ja takaa tullut Hamilton sitten hyödynsi tilanteen ja meni johtoon. Ja Bottas oli pakotettu tekemään aikainen varikkostoppi, koska hänen renkaat oli kulunut loppuun. Ja Bottas palasi takaisin kilpailun kolmas paikalla Max Verstappenin perään, mutta muutamaa kerrosta myöhemmin Bottaksen autosta katosi tehot ja hän joutui keskeyttämään. Ja 2019 oli viimeisin keskeytys sitten Bottakselta. Ja sitten kilpailun ensimmäinen keskeytys sattui kierroksella 13, kun Räikkönen osui ajovirheen seurauksena George Russelliin, jonka takarengas hajosi. Räikkönen sai tilanteesta sitten 10 sekunnin aikarangastuksen. Ja sitten kierroksella 22, niin Ocon keskeytti hydrauliikkaongelmiin ja sitten Albon keskeyttää tekniseen vikaan ja viimeisin keskeyttäjä oli sitten Lando Norris.
Eli tässä sitten Hamilton, Verstappen, Ricardo oli kolmen kärki ja Bottas, niin kun Bottas ulkona pisteitä, niin Hamiltonilla 230 pistettä ja Bottaksella 161 pistettä. Eli tässä kohtaa näytti jo siltä, että mestaruus menee taas kerran Hamiltonille. Mut sitten seuraava kisa ajettiin Portugalin Estorilissa. Tai anteeksi, Portimaossa. Ja täälläkin oli sitten, ja mielenkiintoinen oli tämäkin, että tuotiin tällainen rata sitten tänne layouttiin. Hamilton Bottas jälleen kerran eturivissä. Ja täälläkin sitten niin kaksoisvoitto Mersuille, Hamilton Bottas ja Verstappen. Ja edelleen lisää veti eroa Hamilton pisteissä tonne kärkeen. Ja sitten oli vuorossa Emilio Romagnan Grand Prix ja Italian Imola tuli takaisin kalenteriin. Ja täällä oli ensimmäistä kertaa sitten käytössä kahden päivän kisa rupeamaan, niin ajettiin vaan lauantaina ja sunnuntaina. Lauantaina 1,5 tunnin harjoitukset ja siitä sitten lähdettiin kohti kisaa. Ja täälläkin niin Mercedekset ottaa kaksoisvoiton ja Daniel Ricciardo sitten kolmantena. Räikkösellä muuten toiset pisteet kisasta. Räikkönen oli 9. kisassa. Ja sitten Turkin Istanbuli. Ja täällähän oli sitten olosuhteet aikamoiset täällä Turkin Istanbulissa. Ja täällä oli yllätykselliset aikajat. Lance Stroll Racing Pointilla ottaa paalopaikan. Verstappen oli kakkosruudussa ja Perez sitten ruudussa 3. Ja kisassa sitten Lewis Hamilton mestarillisesti ajoi kisan voittoon. Ja tämän kisan voitolla Lewis Hamilton ratkaisi hänelle 7. maailmanmestaruutensa hänen urallaan. Eli tämä oli se kisa, missä sitten lopullisesti katkestoi selkäranka Bottakselta. Sergio Perez oli 2. ja Vettel oli sitten 3. ja Valtteri Bottaksen kisa oli mitään sanomaton, että hän pyöri siellä kun rusettiluistelukilpailussa ja oli kyllä aikamoinen pettymys toi Bottakselle toi kisa. Mut sitten otetaanpas käsittelyyn vähän tarkemmin Bahrainin GP. Sehän ajettiin sitten marraskuun 29. päivä ja voi hyvänen aika sentään. Tämä oli kyllä semmoinen kisa, mikä muistetaan sitten hurjasta tilanteesta, nimittäin Roman Grosjean ajoi viimeisen F1-kisan. Hamilton ja Bottas oli muuten tuossa kilpailussa kärkikaksikko, mutta kilpailun ensimmäinen kierros, niin siellä nähtiin kauden 2020 pahin kolari. Eli avausmutkan jälkeen Roman Grosjean hakee ajolinjaa, kun ei päässyt niin kuin ajavista tai ajavien ohi. Ja hän ei huomannut sitä takaa tulevaa Daniel Kwiatia. Hänen takapyöränsä osuu Kwiatin takapyörään. Törmäyksen seurauksena niin Grosjean joutuu kovalla nopealla suoralla kohti teräskaidetta. Ja auto osuu siihen kaiteeseen keula edellä. Ja sen osuman voimasta auto katkee keskeltä kahtia. Ja räjähtää valtavana tulipallona bensatankin puhjettua törmäyksen voimasta. Heti tulee niin kuin punaiset liput. Ja aivan käsittämätöntä on se, että siis Grosjean pääsee itse pakoon noita liekkejä. Ja tulee vaan niin kuin lieviä palovammoja. Ja jostain on lukenut, että se oli 28 sekuntia, kun Grosjean oli siellä liekkimeren keskellä. Ja sitten niin kuin ne G-voimat, mitä siinä törmäyksessä oli, niin 52 G-tä. Siis 52 G-voimalla auto painautuu sinne läpi sinne metallikaiteesta läpi. Ja tässä kisa oli pitkään keskeytyksissä 1,5 tuntia, koska sieltä vaadittiin sitten paljon korjaustoimenpiteitä, että muun muassa laitettiin turvaesteet ja kaikki muut, ja siis
Kaikki asiantuntijat olivat yksimielisiä siitä, että haloturvakaari pelasti Grosjeanin hengen, että just siinä kohtaa, kun on se tämä haloturvakaari, niin se oli se, niin kuin se haloturvakaari oli just siinä, niin siitä kohtaa se auto oli mennyt läpi ja kuski oli selvinnyt hengissä. Mutta kilpailu aloitettiin uudelleen ja tämäkään startti ei mennyt siistiksi, koska sitten taas kasimutkassa Kvyat joutui osalliseksi toisen vakavaan kolariin, kun hän törmäsi Lance Strolliin, niin hänen autonsa pyörähti katolleen. Ja turva-auto tuli toistamiseen radalle ja siinä kohtaa nyt tuntui sitten, että nyt ei ole kyllä järkeä tässä kisassa. Bottas kärsi rengasrikon, vaihtoi renkansa turva-auton takana. Ja lopulta Bottas oli vasta 8. Ja Hamilton piti johtopaikan alusta loppuun ja ei muuta merkittävää tapahtunut, mutta sitten Sergio Perez keskeytti moottorin rikkoon. Ja näin ollen kisan maaniin tultiin sitten turva-auton perässä, mutta tämä oli kyllä niin kuin yksi kauden hurjimmista kilpailuista, mitä oli tehty. No sitten tehtiin historiaa. Nimittäin itsenäisyyspäivänä ajettiin Formula 1 osakilpailu. Ja tuommoisella rata-layoutilla, eli ajettiin tämmöisellä Bahrainin ulkokehällä. 3543 oli radan mitta, 87 kierrosta, ja kannattaa kiinnittää huomiota paaluaika Bottaksella 53,3 sekuntia. Eli rataprofiili oli niin nopea, että ratakierroksen kesto oli vain 53 sekuntia. Ja tämä Bahrainin uuden itsenäisyyspäivän kilpailu, niin tämä oli kanssa sitten tämmöinen vähän mielenkiintoinen kisa. Eli ensinnäkään Roman Grosjean ei tuon hurjan kolarin takia osallistunut kisaan. Hänen korvaajana toimi Haastallin testi- ja varakuljettaja Pedro Fittipaldi. Ja samoin Lewis Hamiltonilla todettiin koronavirustartunta. Ja hänen korvaajana oli sitten Williamstallin kuljettaja Mercedesen akatemia kasvatti George Russell. Ja Russellin korvasi Williamstallin varakuljettaja Jack Aitken. Ja paarilta lähtenyt Valtteri Bottas ei onnistunut pitämään lähdössä Hamiltonin korvaajaa takanaan, vaan Russell meni johtoon. Ja nelosmutkaan tultaessa sitten Mercedekset pääsi karkuun. Heidän takanaan sattui kolari, jossa Leclerc ja Verstappen ja Perez oli osallisena. Sisälinjalta Leclerc osuu Perezin, joka sitten pyörähtää ja osuman seurauksena Verstappen ajautuu radan ulkopuolelle ja törmäsi seinään. Ja Leclerc ja Verstappen keskeytti ja Perez pääsi jatkamaan matkaa viimeisenä ja tuli varikolle ja turva-auto tietysti radalle. Sitten Perez tekee vakuuttavaa nousua sen jälkeen. Nousi lopulta kolmanneksi viimeisellä sijalla. Ja Latifi keskeyttää kierroksella 52 elinvuoden takia. Sitten Mercedekset tulee varikolle ja olivat turvallisesti matkalla kaksoisvoittoon, kunnes kierroksella 61 Russell jo tuurannut Aitken ajo viimeisen mutkan leveeksi ja aiheuttaa ja pyörähti ja osuu turva-aitaan ja sitten ton seurauksena tuli virtuaalinen turva-auto radalle ja lopulta turva-auto. Ja siinä kohtaa Mercedes reagoi tekemällä tuplapysähdyksen. Eli Russell tulee ensimmäisenä sisään, Bottas perässä. Mutta sitten siinä oli jotain radio-ongelmia. Tämän vuoksi Russellille annettiin vahingossa Bottaksen renkaat. Ja Bottakset ei tästä syystä voitu tehdä renkaanvaihtoja, että hän joutui palaamaan radalle käytetyllä kovilla renkaalla. Eli tässä niin kun tehtiin niin, että siis et nyt ei niin kun talli ei tiennyt, että mitkä renkaat sinne Bottaksella laitetaan. Ensin laitettiin pehmeitä, josta sitten laitettiin kovaa, tai muista mitenpäin se meni. Ja lopulta sitten tosiaan tuloksena oli se, että Russellille oli laitettu Bottaksen renkaat. Ja tästä syystä Russell joutui käymään takaisin varikolla, koska tässähän sääntö olisi mennyt niin, että Russell ei olisi varikolla käynyt. Ja oli Bottaksen renkaalla, niin siitä olisi tullut hylsy, mutta kun se tuli sitten kierrosta myöhemmin tekemään toisen stoppinsa, niin kävi niin, että sitten ei Russell hylkyä saanut, vaan pystyttiin tällä tavalla kuittamaan tilanne. Mutta Mercedes putosi tämän
sijoituksen, tai tämän sijoituksen takia siellä 4 ja 5. Ja turva-auto lähdetty radalta, niin Russell pääsi Bottaksen ohi ja alkoi jahdata kärkikolmikkoa. Ja Russellille oli tiedossa pari kerrosta myöhemmin lisää epäonnea, kun hänen renkaassa havaittiin tyhjentymistä. Ja Russell putosi siellä 13 ja hän pääsi nousemaan vielä siellä 9. Mutta Sergio Perez ajoi uransa ensimmäisen voittoon ja Ocon kuittasi ensimmäisen palkintosijansa ja Stroll oli kolmas. Ja sitten oli joulukuun 13. päivä oli toi Abu Dhabin Grand Prix. Ja siellä sitten ei mitään ollut, ei mitään sanottavaa tästä kisasta tapahtuma, eikä yhä kisa. Verstappen voittaa, Valtteri Bottas on kakkonen ja Hamilton kolmas. Tässä ei ollut oikein mitään draamaa tässä viimeisessä kilpailussa enää sitten tämän jälkeen. Elikkä aikamoinen tapahtumarikas kausi kuitenkin kaiken kaikkiaan nähtiin. Ja Hamiltonille siis 7. mestaruus kaiken kaikkiaan. Ja nyt jos vielä katsotaan vähän näitä, että miten nämä sitten meni nämä kisat, niin tosta nyt voitte sitten päätellä. Elikkä siinä näkyy aika tylyä kertomaan sitten, että Hamiltonin ero Bottakseen oli lopulta 124 pistettä. Ja tuolla kannattaa kiinnittää huomiota. Bottaksella Isossa-Britanniassa ei pisteitä. Sitten sieltä tuli Saksan kisassa tuli keskeytys. Ja siellä on sitten Turkissa oli siellä 14 ja sitten Bahrainin kahdessa kisassa oli niinku kahdeksantena. Eli kaukana tuotta takanta, niin Niin ei niin kuin voi sanoa, että Bottakselta mitenkään ton voitokkaan kauden jälkeen, koska tässä Bottaksella alkoi tää kausi ihan hyvin. Elikkä voitto kakkosia ja kolmosia, mutta sitten tuli ensimmäinen tämmönen notkahdus. Ja käytännössä sitten niin täällä kun rupesi sitten, että Bottakselle Italiassa 5. ja täällä, että tuossa Italian kisassa, kun Hamilton oli 7, niin Bottaksen olisi täällä pitänyt pystyä voittamaan, mutta ei vaan pystynyt. Ei vaan pystynyt. Ja tallipuolellahan sitten, niin Mersu täysin suvereeni tässä kilpailussa myöskin oli, että aivan järkyttävän ylivoimaiset oli Mersu taas kerran. Ja sitten kun katsotaan vielä täältä näitä tuossa voittajia, niin kattokaapa niin tällä kaudella 5 eri osakilpailuvoittajaa. Elikkä Bottas, Hamilton, Verstappen ja sitten Gasly ja Perez. Verstappen voitti siis 2 kisaa, Hamilton voittaa 11 kisaa, Perez voittaa sen, niin kuin sen itsenäisyyspäiväkisan ja sitten Gasly voitti sen Monzan kisan ja Bottakselle voittoja vain ja ainoastaan 2. Mutta tosta voi niinku paljon laskea, että jos kauden aikana ajettiin vaan 17 kisaa, mikä on suhteellisen vähän, ja näistä 17 kisasta Hamilton voittaa 11, niin voi niinku sanoa, että oli taas kerran Hamiltonilta niinku mykistävän kova esitys. Ei niinku mitään järkeä ollut tuossa hommassa, että vaikka se kausi alkoi niin hyvin, että odotettiin, että nyt Bottas haastaa Hamiltonin, niin ei voinut mitään. 7. mestaruus Hamiltonille mykistävän kovan esityksen seurauksena, mutta kyllähän tämä kausi 2020, niin Hexan mittapuulla, niin tämä oli kyllä tapahtumarikas ja klassikko kausi. Siis niin kuin nämä tapahtumat näissä muutamissa kisoissa, Grosjeanin hurja kolari Bahrainissa, sitten Monzan tapahtumat, Hamiltonin sekoilut siellä varikolla, kaksi kisaa, mitkä keskeytetään punaisella lipulla, niin
Nämä on semmoisia kisoja, mitä tykkää niinku seurata, että missä niinku sattuu ja tapahtuu, niin tämä oli niinku huima kausi kaiken kaikkiaan ja hieno suoritus. Fialta, että pystyvät kauden viemään läpi. No joo, se oli semmoinen kausi 2020 ja kausi 2021. Palataanpa siihen vielä. Niin kaudella 2021 kalenterissa pitäisi olla ennätykselliset 23 osakilpailua. Mutta katsotaan nyt, miten tässä sitten käytän koronatilanteen takia. Itse olen vähän skeptinen vielä tähän kauteen, että näinköhän tämä tulee onnistumaan. Mutta siellä on tosiaan kausien arkaa siis maaliskuun 20. sekapäivä. Siellä on Australian GP, sitten mennään Bahrainiin, Kiinaan. Ja tuossa on toi DPA, niin se tarkoittaa, että siitä puuttuu vielä yksi osakilpailu. Siinähän piti olla Vietnamin osakilpailu, mutta Vietnam putosi kalenterista pois, joka piti olla jo viime kaudella. Sitten mennään Espanjaan, Monakoon ja Azerbaidžaniin. Sitten on taas on Kanadan Montrealin kisa, sitten on Itävallan GP:tä. Siellä on sitten Iso-Britannian GP:tä, Unkarin GP:tä, sitten siellä on Belgia ja Hollannin GP Zandvoortissa on 5. päivä syyskuuta. Sitten on Italian Grand Prix, Venäjän Grand Prix, Singaporen Grand Prix, Japanin Grand Prix, Yhdysvaltojen Grand Prix, Meksikon Grand Prix, Brasiliassa ajetaan ja sitten on Saudi-Arabian Grand Prix Jeddassa. Ja sitten joulukuun 5. päivä jatketaan ja kausi päätetään Abu Dhabiin. Ja kausi 2021, niin Valtteri Bottaksella on sopimus. Hamiltonin sopimusta ei vielä ole julkaistu, mutta todennäköisesti Hamiltonilla tulee olemaan myöskin sopimus ensi kaudesta. Ferrarin, niin toi Ferrari, joo. On pakko ottaa vielä kiinni tuohon Ferrarin kauteen 2020, siis se oli aivan käsittämättömän surkea kausi Ferrarilta. Ei yhtään voittoa Ferrarille ensinnäkään. Ja talli oli niinku täysin pulassa. Että kuudes oli Ferrari. 131 pistettä kauden aikana. Ja paras sijoitus oli Itävallan GP:n kakkossia Charles Leclercille, eli siinä kauden avauksessa kakkossia, mutta sitten tuli keskeytyksiä sun muita, niin Ferrarin moottori oli vaan umpisurkea. Sillä ei vaan ollut yksinkertaisesti tehoja, ja en tiedä sitten mitä Ferrari teki tuossa